Tänään katsotaan, minkä tyyppisiä ohjainkannattimia eli stemmejä pyöriin löytyy ja mitkä on ne oleelliset erot. Niin morjesta. Polkupyörissä on kahta erilaista ohjainkannatin tyyppiä. On tämä perinteinen 100 vuotta vanha kiilakannatin, niin sanottu wheel stem, ja sitten on tämä moderneissa pyörissä enemmän käytetty ohjaintyypin ohjainkannatin, jota tämänkin kanavan video yleensä on timprailtu. Tässä on muutama periaatteellinen ero, jotka tulee tietää, koska jos sä lähdet niin väärin metodein, väärän ohjainkannattimen periaattein sitä laittamaan, niin se asennus voi olla jopa vaarallinen. No, miksi sä ylipäätään lähdet ohjainkannattimen asennukseen puuttumaan? Yleisin tarve on se, että sä haluat säätää ohjaamoa siirtämällä ohjaustankoa kaiken muun suhteen polkupyörässäsi. Ja se tapahtuu helpommin tuolla AHR-tyypin kannattimella, minkä takia mä luulen, että ne onkin niin kuin vallannut alaa. Tällä toisella se on vähän hankalampaa. Palataan siihenkin ihan kohta. Kun me puhutaan ohjainkannattimesta, niin pitää huomioida myöskin se kokonaisuus, missä se istuu. Eli keula, sen kaulaputki, joka tulee tänne ylös, niissä välissä oleva laakerointi, ohjainlaakerit ja sitten tietysti se ohjaustanko, johon se ohjainkannatin kiinnitetään. Nämä kaikki tavallaan vaikuttaa siihen kokonaisuuteen. Jos lähdetään liikkeelle tästä Velogin katsojille varmaan tutummasta AHR-tyypin ohjainkannattimesta, niin tähän asennetaan tämmöiseen kiertettömään keulan kaulaputkeen, joka nousee siis tänne tämän korkin alle asti. Ja se ohjainkannatin liitetään sen kaulaputken ympärille. Eli kun me lähdetään tämän tyyppistä ohjainkannatinta keulasta irrottaan, niin me joudutaan aukaisemaan nämä ohjainkannattimen pultit, jotka pitää sitä siinä sen ruotoputken, kaulaputken ympärillä. Ja nyt tämä olisi vapaa nousemaan, kunhan me löysetään täällä päällä olevaa ruuvia, joka kiristää tätä koko asetelmaa. Ohjainlaakerit, siinä välissä olevat korokkeet, stemmi, niin siihen sen kaulaputken ympärille. Eli vasta kun me otetaan tämä päällikorkki ja sitä pitävä pultti auki, niin se ohjainkannatin on valmis nousemaan irti. Mutta samalla myöskin tämä koko keula on valmis putoamaan pois tästä emäputkesta, tästä rungon osasta, jonka lävitse se on pujotettu. Eli vaikka me tätä kierretään täältä kiinni, niin tämä koko asetelma on näin väliä, että se kolisee ne laakerit tällä lailla. Eli ne laakerit on päässyt löystyyn, koska me vapautettiin tämä asetelma. Ja se puristetaan kokoon tällä päällä olevalla ruuvilla. Tästä aiheesta löytyy ihan oma videonsakin tältä kanavalta. Ja haetaan sille sellainen kireys, että se välys häviää, mutta ohjaus ei käy jäykäksi. Ja sitten vasta kiristetään nämä ohjainkannattimen pultit annettuun momenttiin. No, miten sitten tämä toinen, eli tämä kiilakannatin ero tuosta äskeisestä? Aika paljonkin. Nimittäin tässä tämä keulan laakerointi on irrallaan tästä ohjainkannatin systeemistä. Eli keulan ruotoputkessa on kierre päässä, puhutaan niin sanotusta kierteellisestä kaulaputkesta, johon tämä ylälaakeri on kierretty ja sillä on niin kuin tämä asetelma kiristetty. Ja tämä ohjainkannatin on sen putken sisäpuolella, kun se tuossa kiristettiin sen päällipuolelle. Ja tässä se kaulaputken paksuus on yleensä 1 tuuma, tuossa se on 1,8 tuuma. No miten se kiristetään sinne putken sisäpuolelle, niin siihen on oma tämmöinen hieno kiilasysteemi, josta se nimikin tulee. Eli kun me otetaan tästä tämä suojakorkki pois, niin sieltä paljastuu kuusiokolo, joka taitaa olla 6 mm. Jep. Ja se ruuvi aukaisemalla me löystytetään tämä ohjainkannatin. Pari kierrosta kun ottaa auki, niin se riittää, jos riittää. Nimittäin se voi olla nimensä mukaisesti kiilautunut sinne putkeen niin, että vaikka osattaisiin tuon pultin pois, niin se ei lähdekään sieltä heti irti, jolloin sitten napautus vaikka muovivasarilla tuohon päälle tai sitten vaikka jollain tapilla tuonne varsinaiseen kiinnityskohtaan, ettei tämä alumiini valu halkeen, niin on paikallaan. Eli tuosta vaan annetaan pienen viimeistelyvasaran isku, niin sitten se jo lähteekin. Ja tässähän nyt alkaakin sitten näkyä tämä varsinainen mekanismi. Eli täällä on tämmöinen kiilamainen tämä pää, eli kun tuota pulttia kiristetään, niin se kiila tulee tänne levittää tavallaan tämän putken päätä tuolla ton toisen putken sisällä ja kiilaa itsensä sinne. Tämä on hyvä, jos tämän ottaa auki, niin rasvata, jotta se sitten
luistaa se mekanismi eikä jumiudu niin kuin omaan itteensä vasten, jolloin se voi olla vaarallinen, kun se ei pidäkään sitä kaulaputken sisällä niin kuin oli tarkoitus. Myöskin näihin hahloihin on hyvä pistää rasvaa, jotta nämä palat liikkuu toistensa lomassa. Ja tässä meillä onkin ohjainlaakerit, haarukan kiinnitykset, pyörän kiinnitykset, laakerivälykset. Kaikki on kohdallaan, vaikka ohjaustanko on irti, toisin kuin tuossa äskeisessä tapauksessa. Korkeussäätöhän tästä löytyy, eli tuossa on yleensä tuommoinen merkkirengas sen merkiksi, että vähintäänkin sen pitää olla piilossa, että sitä korkeammalle sitä ei saa nostaa. Sitten vaan ohjaustanko suoraan ja kiristetään. Tässä ei ole sinänsä vaaraa niin kuin tuossa toisessa, että momentit on tarkkoja, että tätä saa aika reilusti kiristää. Niin, ja kun mainittiin, että tämä kiilakannatin on yleensä vaikeampi vaihtaa kuin tuo Aheart-tyypin kannatin, niin tämä nimenomainen tapaus näyttää olevan sitä helpommasta päästä. Eli tässä on tällainen erillinen pala 2 ruuvilla, jolla se on kiinni tuossa ohjaustangossa, mutta usein siinä on vaan pelkkä semmoinen, tämä on niin kuin yhtä palaa ja siellä on yksi pultti välissä, joka tarkoittaa sitä, että sä joudut pujottamaan sen ohjaustangon pois siitä stemmistä, joka edellyttää siis kahvojen irrotusta. No tämän tyyppisessä pyörässä se nyt ei ole vielä kauhean ongelma, mutta vaikka kippurasarvitankoa kun ajatellaan, niin siellä menee vaijerit, tankoteipit, kahvamekanismit, kaikki joudutaan purkaan, että sen saa siitä stemmistä irti ja uuden stemmin tilalle, että siinä on oleellinen ero. Ja yksi pointti on tietysti vielä se, että tähän uuteen systeemiin löytyy käytännössä stemmejä ja ohjaustankoja on muita rajattomasti, kun osien saanti tänne vanhan standardin mukaisiin pyöriin alkaa olla jo vähän niin ja näin. Minkä takia taas tähänkin on kehitetty adapteri, eli sä voit tuon kiilakannattimen paikalle asentaa semmoisen tapin, jossa on se kiilamekanismi alla, mutta päällä onkin 1 tuuman putki, johon se sitten asennat tällaisen uudemmallisen stemmin. Eli jos et mitään muuta muista tästä videosta, niin sen, että ohjainkannattimia on erityyppisiä ja ne vaatii eri konstit. Kiitos kun katselit videon. Jos sä kysymyksiä, niin kirjoittele tuohon videon kommentteihin. Nähdään taas. Moi moi! Niin ja vielä semmoinen huomautus, että jos olet tämmöistä kiilakannatinta hommaamassa, niin kannattaa mitata tarkkaan millaisen tarvitsee, koska sekä ohjaustangon paksuuksia että sitten tämän varsinaisen kannattimen putken paksuuksia, joka menee sinne kauluputken sisään, niin niitä on erilaisia.